aikoja en ole koskaan tehnyt tätä Suomessa. Scientific breakthrough. Siis nää on ihan älyttömiä. Ihan älyttömiä. Tääkin on kova. Mä kävin vuosi sitten Berliinissä semmoisessa raflassa kuin Crack Buns. Käytännössä burgerimesta, joka myöskin myy ranskalaisia. Ne myy niitä nimellä Mochi Mochi Fries. Mä oon koittanut etsiä Googlesta ainakin 10 kertaa, että miten näitä tehdään. Mä en ole löytänyt yhtään reseptiä, kunnes sit pari viikkoa sitten Sami laittoi mulle viesti. Kyllä. Pari viikkoa sitten mä löysin Chef Stepsin uusimman jakson. Ja siellä ne teki ranskalaisia aika mielenkiintoisen metodilla. Mä laitoin sen Villelle sen videon ja Ville oli silleen, että nää on Mochi Mochi Fries, ei, mistä sä löysit tää? Mä sanoin, että ei mitään hajua, mikä on Mochi Mochi Fries. Mutta metodi oli niin mielenkiintoinen, että oli pakko testaa. Ja nää on kyllä parhaimpia ranskalaisia, mitä siis me ollaan koskaan. Ihan crazy. Mä en tiedä, välittyykö sitä sinne kameran taakse, mutta tää niinku ulkokuori on erittäin rapea ja sisältä niinku täysin pehmeä ranskalainen. Älytön. Överein ranskalainen, mitä mä oon ikin syönyt. Jep. Vähän tää kattoo, miten nää tehdään. Ja tän lisäksi me tehdään tää resepti kolmella eri perunalaikkeella. Meiltä löytyy Annabelle, joka on joka kaupasta varmasti löytyvä perunalaike. Sitten meiltä löytyy pari jauhosempaa vaihtoehtoa, Van Goghia ja sen lisäksi myös Bellarosaa. Ja näiden lisäksi vielä löytyy myöskin bataattiversio. Me haluttiin tehdä tää sen takia, että bataattiranskalaiset yleensä aina on vähän nahkea pettymys. Kyllä. Ja nämä bataattiranskalaiset ei ole pettymys, eikä myöskään tämä majoneesi. Eli tehdään ihan taivaallisen hyvä majoneesi myös näiden ranskalaisten kanssa. Eli aloitetaan perunoista. Ranskalaisia varten perunan pitäisi olla jauhonen sekä tärkkelyspitoinen. Tähän olisi paras käyttää russetperunaa, mutta russetperunaa ei löytynyt yhtään mistään kaupasta. Kierrettiin 5 kauppaa, missään ei ollut. Saattaa olla, että talven löytyisi paremmin, mutta ainakaan näin keskellä kesää, niin ei löytynyt yhdestäkään kaupasta. Sen sijaan meiltä löytyy täältä tänään Rosamundaa, joka on uuniperuna, hyvin jauhonen. Luultavasti soveltuu näistä parhaiten ranskalaiskäyttöön. Sitten meillä on ihan perus Annabelle, joka on yleisperuna, löytyy ihan kaikista kaupoista. Van Gogh, ja tää on kans hyvin jauhonen peruna. Ja sit jokerina ei ole peruna, vaan bataatti. Miksi me otettiin kans bataatti mukaan? Syy on yksinkertaisesti se, että yleensä bataattirannat ei ikinä onnistu. Ne on aina semmosia vähän kumimaisia, mutta tänään halutaan testaa, että miten näistä olisi oikeesti superhyviä ranskalaisia. Kokeillaan näitä 4 perunaa. Kommentoi alle, mitkä on sun lempilajikkeet, kun teet ranskalaisiin. Eli aloitetaan siitä, että pestää, kuoritaan ja pilkotaan perunat. Hommi. Sitten voidaan rupea pilkkoa perunoita. Haetaan about tällaista palaa. Tää on varmaan semmonen noin sentin paksune, ehkä vähän reilu. Ja ei ole tarkoitus tosiaan pilkkoa kauhean pieneksi, mutta kuitenkin sen verran, että kypsyy nopeammin. Sitten voidaan lisää meidän eka satsi perunoita kattilaan. Ja täältä näyttää sitten hyvä määrä vettä, eli meidän perunat just peittyy ton veden alle, ettei heitä liikaa. Ja sitten voidaan heittää pieni suola sinne perään. Sitten voidaan viedä meidän perunat kiehumaan. Heitetään alkuun kiehumispisteeseen ja sen jälkeen tiputetaan lämpöä keskilämmölle. Ja samalla kun meillä kiehuu tuossa noin perunat, niin voidaan vähän puhua suolasta. Meidän mielestä ainut oikea suola ranskalaisiin on juurikin tämä meidän hieno merisuola. Tämä on riittävän pientä, että tämä oikeasti jää niihin ranskalaisiin kiinni. Ja tämä myöskin maksaa euron per tämmöinen 800 gramman paketti, joten ei ollenkaan liian kallista. Sormisuola sun muu ei mun mielestä sovi ollenkaan ranskalaisiin, joten tää on ehdottomasti parasta tavaraa. Nää on nyt kiehunut 3 minuuttia tässä näin keskilämmöllä. Ja mitä haetaan, jos peruna ottaa haarukkaa, niin se jää siihen kiinni, mutta se tolleen putoo. Sitten siivilöidään vedet pois meidän perunoista. Sitten annetaan meidän perunan jäähtyä semmonen 10 minuuttia, jonka jälkeen vedetään nää puristimen läpi. Sitten voidaan siirtyä meidän suuren ranskalaistestin kanssa seuraavaan vaiheeseen. Meillä on nyt tosiaan perunat keitetty. Seuraavaksi pitäisi survoa ne sileeksi tämmöisellä perunamurskaimella tai mistä tämä haluaa kutsua. Laitetaan ne tosiaan toiseen tämmöiseen astiaan ja sitten sinne vähän maissitärkkelystä perään. Eli tuodaan vielä lisää tärkkelystä sen jo perunassa olemassa olevan tärkkelyksen lisäksi. Minkä takia tässä luultavasti toimii moni muukin peruna kuin pelkästään supertärkkelyspitoiset perunat. Mutta katsotaan sitten, miltä lopputulos näyttää. Nyt ollaan prässätty kaikki perunat. Seuraavaksi tänne menee vaan maissitärkkelys perään. Ja sitten toistetaan tämä sama käsittely kaikille perunoille.
tää tulee tosiaan 4 ruokalusikallista. Tää nostaa ton perunan tärkkelysprossaa, kun tuossa on nyt kilo perunaa, niin semmonen 4% noin suunnilleen. Sitten sekoitellaan toi tärkkelys tonne tolleen hennosti. Ei kannata alkaa liikaa vielä tää smuussaamaan. Sitten ruvetaan pussittamaan, eli laitetaan tää meidän seos tämmöseen minigrip-pussiin. Ideana on, että tässä tehdään sit semmonen littana tästä pussista. Joten laittakaa sen verran, minkä paksuisia ranskalaisia te haluatte syödä. Kaulitaan nyt tää oikein tiiviiksi ja kaikki ilmat pois. Toi pussin kulma on vielä vähän auki, että kaikki ilma lähtee. Ja tosiaan tästä tehdään sen paksusta, että minkä paksuisia ranskalaisia nyt haluatte tosiaan syödä. Että täältä näyttää toi paksuus meillä tällä hetkellä, että se on aika täydellinen. Ja nyt kun tää meidän pannukakku on valmis, niin seuraavaksi tää heitää pakkaseen noin 1,5 tunniksi. Nyt ollaan otettu pakkasesta nämä meidän pussukat ja seuraavaksi ruvetaan leikkaamaan näistä semmosia siivuja. Ekana mä nappaan tästä nämä veitsellä vaan reunoista, että saatan niinku muovin pois. Ja sit sen muovia voi jättää sinne alle ja sit ruvetaan tekemään ohuit tikkuja. Sit ollaan saatu toi meidän pussi auki ja tästä ruvetaan nyt vaan pituussuunnassa tekemään tosiaan ranskalaisia. Saa olla semi ohuita, mutta jos tekee liian ohutta, niin hajoo helpommin. Et voi ihan itse valita mitä haluaa. Samalla kun leikkaatte, niin just kun olette työntänyt sen tuonne loppuun se veitse, niin sit voitte koittaa vielä myös vähän niin kuin erottaa sillä noista toisista. Sitten tulee niin pitkää perunaa, että veitsen mitta ei riitä. Nyt ollaan saatu pilkottua nämä meidän ranskalaiset. Ja seuraavaksi voidaan heittää maissitärkkelyskerros siihen päälle. Eli heitää kevyt kerros. Kevyt kerros? Siinä meni joku sentti siitä. Joo, täytyy vähän pensselillä hoitaa näitä pois. Ja toistetaan sama jokaiselle puolelle. Eli tosiaan käännetään nämä tässä näin pitkittäin. Ja sitten sama käsittely kans jokaiselle sivulle. Sitten näiden bataattiranskalaisten kanssa niin kannattaa käyttää aika paljon tätä maissitärkkelystä, niin se helpottaa näiden käsittelyä. Ja sitten näitä kannattaa vaan niin kuin, vähän niin kuin pyöritellä tässä tasolla tällä ympäri ja sitten levitellä tätä maissitärkkelystä tähän päälle. Niin nyt me saadaan niin kuin, tästä niin kuin, aika toimiva ranskalainen. Sitten ollaan valmiit siirtää eka satsi frittiin. Mä laitan tosiaan nyt vain 4 kerrallaan, mutta voi laittaa paljon enemmänkin. Näitä on helpompi kontrolloida, sillä laittaa vähemmän ekaan paistoa kerrallaan. Eli ottakaa vaikka joku lasta. Täällä on aika paljon helpompi ottaa näitä mukaan ilman, että ne hajoaa. Ja sitten viedään frittiin. Ensimmäinen paisto on tosiaan semmoinen noin 2,5 minuuttia. Ja sen aikana kannattaa jatkuvasti käännellä näitä kanssa. Jos niitä ei kääntele, niin sitten jossain vaiheessa siellä tulee aina yksi pinta vaan ylöspäin, eikä se pysty enää kääntämään sitten tokaa paistoa varten. Ja meillä on tosiaan frittiöljy nyt 190 astetta. Ensimmäisen paiston jälkeen ranskalaiset näyttää tältä. Laitetaan näin nyt hetkeksi vielä sivuun, ehkä semmoinen 5 minuuttia. Ja sitten sen jälkeen toinen paisto, missä ne vedetään kullanruskeaksi. Nyt ollaan paistopisteellä edetty siihen vaiheeseen, että täältä löytyy 4 eri sorttia ranskalaisia valmiina tokakierrokseen, eli viimeiseen paistoon. Meillä on tässä Annabelle, sitten on Bella Rosa, Van Gogh ja Bataattiranet. Ja nämä kaikki muut on oikeastaan jo saanut semmoisen hyvän vahvuuden, paitsi nämä Bataattiranet selkeästi vielä on vähän tämmöisiä, että ne hakee muotoa, mutta luultavasti toi toinen paisto tekee niistäkin oikeasti niinku rapeet ja lähdetään testaamaan. Jees, nyt meidän ranskalaiset on ollut täällä sen 2-3 minuuttia tokapaisto. Ja nostaa ne ylös ja sen jälkeen heitetään suoraan tämmöiseen kulhoon ja suolataan siinä. Ja ne on valmiit. Jos haluaa vielä semmoisen ekstra vivahteen kautta kivan koristeen noihin ranskalaisiin, niin heittäkää timjamin oksa tonne vielä sekaan. Se vähän räiskähtää, mutta sitä ei tarvitse pelätä. Eli näin. Ja sitten se maustaa öljyä sekä siitä saa erittäin kivan koristeen sitten tuossa myöhemmin näiden ranskalaisten päälle. Sitten tehdään valkosipulimajoneesi. Eli laitetaan 250 ml rypsiöljyä, 15 valkosipulin kynttä, rosmariini, timjamia
ja sitten yksi laakerilehti. Ja annetaan näiden olla sitten täällä noin 45 minuuttia miedolla lämmöllä. Nyt meidän valkosipulit on ollut täällä padassa sen 45 minuuttia. Ja sitten siivilöidään nämä valkosipulit pois. Käytetään tätä öljyä sitten sen majoneesin valmistamiseen ja sitten muussataan nämä valkosipulit ja otetaan nämä yrtit pois tästä, niitä ei tarvita. Rikotaan kolme kananmunan keltoista tuonne metallikulhoon. Sitten kun meidän kananmunan keltoista kulhossa, niin laitetaan sinne noin teelusikallinen miso, noin teelusikallinen sinappi, pikkusen tuoretta sitruunamehua. Rikotaan nämä tässä vaiheessa täällä kulhossa. Laitetaan joku liina tähän pöydälle, niin sitä on kivempi tässä sekoitella. Sitten ruvetaan vaan laittaa tätä meidän valkosipuliöljyä tänne ja patkataan sekaisin. Kyllä tämä varmaan tuossa sauvasekottimellakin tehdä. Joo, mutta vähemmän fiilis. Ultimate fries, niin ultimate mayo. Huhhuh. Very nice. Se näyttää tummemmat. Ja sitten tällaista koostumusta sit tulee, kun tarpeeksi vatkaa. Sitten otetaan vielä nämä meidän valkosipulit ja otetaan vaan veitsi ja painellaan nämä tästä. Sitten kun te olette saaneet siitä valkosipulista tuommoista tahnaa, niin se heitetään vaan tonne. Painetaan se sekaa ja vedetään sinne sekaa vielä vähän lehtipersiliaa. Lehtipersiliä heitettiin ineen ja sitten vielä ruohosipuliin. Ja sitten vedetään vaan kaikki sekaisin. Pikkuisen suolaa. Sekoitus ja maisto. Majoneesi on valmis. Ei muuta kuin siirrytään maisteluiden pariin. Tässä meillä on tosiaan neljät eri ranskalaiset edessä. Me ollaan just äsken flashattu näistä pari kappaletta kaikista, eli tää on tasaväkinen kisa. Eiköhän aloita maistelu vaikka bataatti ranskalaiset. Koostumus on hyvä. Jep. Pikku dippi. Tuossa näkee toivottavasti vähän koostumusta sisältä. Erittäin pehmeä sisältä ja ulkopuolelta crispy. Toimii erittäin nätisti. Näissä bataattiranskalaisissa me jouduttiin tekemään näistä aavistuksen paksumpia kuin mitä noista perunaranskalaisista. Mutta nämä on ainakin omasta mielestäni parhaat bataattiranskalaiset koskaan. Jotenkin tuntuu, että tällä reseptillä ei voi feilaa bataattiranskalaisia. Ei. Loistavat bataattiranskalaiset. Ihan erinomaiset. Siirrytään perunaranskalaisten pariin seuraavaksi. Meiltä löytyy täältä tosiaan Van Goghi täältä näin yläkulmasta. Tämmönen kaikista keltaisin väri. Bella Rosa, mikä oli tosiaan se uuniperuna. Kaikista jauhoisin näistä täältä alhaalta löytyy Annabelle, eli joka kaupan perustajike. Jokainen näistä näyttää sika hyvältä, mutta tää niinku väriero on crazy ton Van Goghi ja sit näiden kahden välillä. Et nää ei oo tavallaan mennyt kullaruuskeeksi ollenkaan. Että enemmän semmoselta niinku mäkkärin ranskalaisen väriseltä sika hyvän näköisiä, mut siistä päästä maistamaan, että mitä makueroa löytyy. Lähdetään tästä. Lähdetään siitä. Onks kuinka kaunis ranskalainen? Siis. Ihan crazy pitkä. Crazy pitkä. Crazy hyvä. Tässä näkyy kans hyvin. Sisältä erittäin pehmeä. Ulkokuori noin rapea. Mut joo, oikein vahva suoritus Van Goghilta. Ei ollenkaan hassumpi. Pitäisikö maistaa vielä nämä loput läpi? Joo. Jos lähdetään täältä Annabellesta, nämä taisi olla ne äsken flashotit, toi vielä kans. Ei muuta kuin dippii. Pinta on hyvin samanlainen. Tosi hyvä kans. Tässä kuitenkin huomaa, että tää on vähemmän jauhoinen peruna. Jep. Eli toi pinta ns. Hajoo heikommin, niin se vähän vähemmän rasahtaa, kun siihen purasee. Mut kyllä mä silti sanoin, että ehkä elämäni toiseksi paras ranskalainen tähän mennessä, jos tämä äskeinen oli paras. Että tämä ei ole ollenkaan huono häviäjä. Ei todellakaan. Ihan sairaan hyvä. Ja sitten viimeisenä meillä oli toi... Täältä löytyy Bella Rosa. Eli ihan perus uuniperunasta tehty. Jep. Nämä kaksi on lämpimiä. Okei. Tää mehevyys täällä sisällä on ihan hullu. Mä en tiedä sun
perunasta olisi just vähän paksumpi, mutta siis tää on ihan sairaan hyvää. Mä oon ihan crazy. Jep. Ja mä sanoin, niin omasta mielestäni näistä, niin tää myöskin jauhanen peruna, mutta mitä mä sitten ekana, Van Goghi pointti. Pinta oli vielä paremmin kuin muut. Myöskin väri ihan sairaan makea. Jäi tommosen niin enemmän kellertäväksi, mutta kuitenkin vielä kullan ruskea. Jep. Jep. Näin mä sanoisin. Joo, kyllä tää menee mun mielestä. Tää on ykkönen, kakkonen, kolmonen ja parhaat matat ranskalaiset, mitä on ikinä syönyt. Joo. Niin kuin, ja jokainen näistä ranskalaisista oli ehkä niin kuin paras ranskalainen, mitä mä oon niin kuin koskaan syönyt. Ihan niin kuin valehtelematta. Et niin kuin, mistä sä saat tällaisia parruja? Siis Berliinissä on yksi kiska, muuten täytyy tekee itse. Toi on ihan älytö. No ihan mielettömiä. Mitäs majoneesi? Ei se ollenkaan niin kuin kakkurista tässä jää. Et, kyllä mä sanoisin, että tää on varsin onnistunut. Tommonen niin kuin enemmän, mikä toi nyt on, enemmän tommonen paahdettu valkosipuli majoneesi. Ei ole niin pistävä. Jep, varsin tumma. Ja toi niin kuin yrittisyys kaikki tekee siinä tosi hyvän lisän. Usein jos tekee valkosipuli majoneesi, niin se on vaan hyvin simppeli. Valkosipulit inee ja that's it. Jos sä raastat valkosipulin majoneesiin, niin kun sä oot syönyt sitä kerran, niin sulla tulee sellainen niinku, se jää niinku sun suuhun se silleen huonolla tavalla se maku mun mielestä. Vaikka sekin on niinku hyvää. Jep. Mut kyllä tää on niinku aika maku. Tää on aika tämmönen yrttinen majoneesi. Miten sitä vetää yhteen tää niinku ranskalaiset? Kyllä mä sanoisin, että tää niinku nöyreks vetää, että on löytynyt näin hyvä ranskalaisresepti, joka onnistui näin hyvin. Ja ehkä hauskinta on se, että on nyt kumottu se myytti siitä, että sen on pakko olla, sanotaan vaikka russet-peruna, joka on niin kuin semmoinen hyvin klassinen tota noin, niin ranskalaisperuna, jota kaikki sanoo foorumeilla käyttämänsä, ja sitten voivotellaan sitä ei löydy. Niin. Mutta voin sanoa, että niin kuin perus Annabelle maistuu 10 kertaa paremmat kuin normaali ravintolaranskalainen tällä metodilla tehtynä. Eli kannattaa unohtaa liikaa stressaamisen tarkasta perunasta. Tämä onnistuu ihan sika hyvin. Jep. Tämä on aika anteeksi antava resepti, kun siihen laitetaan sitä maissitärkkäystä siihen niin kuin, pintaa ja sekaa ja kaikkea muutakin. Se nostaa sen koko perunan, niin kuin se tärkkelyksen määrä ihan sikana, joten sitten siinä jää nämä pieni eroja perunan välillä. Okei, ultimaattinen ranskalaistesti on saatu päätökseen. Voittaja selvillä. Jokainen näistä ranskalaisista oli parempi, mitä me ollaan niin kuin ikinä syöty missään ravintolassa. Mm-hmm. Helsingissä. En osaa sanoa sitten Berliinistä, en ole koskaan siellä syvännyt, mutta aivan killereitä. Tehkää, jos te teette tällaisia ranskalaisia vaikka fish and chipsien kanssa tai vaikka jonkun pihvin kanssa ja siihen joku bernäiskastike tai jotain muuta, niin toimii aivan sata varmasti. Jep. Pistäkää testiin. Ja kommentoikaa alle, miten onnistuu. Jep, just näin.